vähästi vettä. On vesi aika paljon laskenut tästä järvestä. No, kyllä siihen just pääsee vielä pulahtamaan. Nyt onkin taas tosi lämmin päivä. Kyllä se kevätkin vaan tuli tänne kohisten pääsiäisen jälkeen. Mutta tuntuu tosi hyvältä. Ihana valo ja lämpö. Täällä on jo vähän laituriakin näkyvissä. Riistakameraan tarttui. En tiedä sitten, oliko saukko vai minkki. En oikein osaa tunnistaa. Mielestäni saukon näin tuossa aiemmin, kun sillä oli ainakin selkeästi vaaleita tässä kaulassa. Mutta tuosta videosta ei oikein ota selvää, mutta että tässä tosiaan laiturin alla majaili. Ihan hauska. Nyt ei näy ketään olevan kotona. Tää alkoikin tuulemaan ihan 1-2. Eikä lailla. En tiedä mikä tämä hökötys on. Mutta tässä on nyt ihan hyvä nojailla. Kävin tuossa järven toispuolella. Tuossa uomassa siinä on sulakohta ollut jo pitkä aikaa. Ja nyttenkin siellä joutsenet oli vähän taaempana huilailemassa. Siinä on niin matala se vesi, että voisi ihan vaikka kahlata. Joo, minä ajattelin nyt vihdoin ja viimein tällä videollani vastata vähän kysymyksiin, joita on saanut useimmiten. Niin. Eli ihan ne perusasiat, niin ajattelin, että niihin voisin nyt paneutua. Yes, eli ikä. Täytän tänä vuonna 40
ihan tässä lähiaikoinakin itse asiassa. Ja sen sijaan, että järjestäisin mitenkään erityisiä juhlia, niin aion vain viettää niitä ihan omalla tavallani. Eli yksin luonnossa. Suunnitteilla minulla on lähteä tuonne itärajalle vaeltamaan viikoksi. Niin sillä tavoin ajattelin nyt sitten näitä 40-vuotiaita juhlistaa. Ja minä nyt todella viihdyn yksin, niin en ole mitenkään siellä surkuttelemassa, vaan että ihan päinvastoin. Vanhenemisen hyvä puoli on ainakin se, että vuosi vuodelta sitä tulee viisaammaksi ja ennen kaikkea tietää, mitä haluaa elämältä. Niin, ei kyllä ollenkaan harmita vanhentua ainakaan sen puolesta. Sitten parisuhteesta saan tosi useasti kysymyksiä, että asunko yksin ja näin, mutta että olen tosiaan parisuhteessa elämäni toisessa sellaisessa. Ja meille molemmille on tosi tärkeää, että saa pysyä ja olla omana itsenään yhteiselosta huolimatta. Eli vapaus toteuttaa itseänsä ja haaveitaan. Esimerkiksi hyvin voidaan lähteä reissuille ihan itsekseen mutta että tehdään kyllä paljon asioita yhdessäkin. Mut ollaan kyllä kuin yö ja päivä, mutta jaetaan samat arvot ja tulevaisuuden haaveet, ne on niitä asioita, mikä pitää yhdessä. Ja just tosiaan se, että se on tosi tärkeää, että saa olla sellainen kun on ja näin. Niin siinä ainakin tunnen olevani hyvin onnekas. Ja se, että vaikka ollaan joltain osin tosi erilaisia, niin minusta se on vaan hyvä asia, että minä esimerkiksi tykkään tosi paljon aamuisin viettää aikaa yksinään, kun toinen nukkuu, niin se on hyvä. Ja tulikohan meille nyt 7 vuotta yhteiseloa täyteen. Ja on myös kysytty yhteisvideoita ja no en tiedä, kyllä hyvin mahdollista, että joskus, mutta ja kyllähän esiintyykin muutamalla videolla. Kanavan nimestä on kanssa saanut joskus kyselyitä, että mistä se on, mitä se tarkoittaa. Eli Naturally Silent. Niin sen tarina on tosiaan se, että silloin kun aloin kuvaamaan näitä videoita, niin eihän minä koskaan ajatellut, että mä voisin tässä höpötellä kenellekään, niin sitten ajattelin, että se on ihan luonnollista, että tekisin vain hiljaisia videoita. Ja sen takia se kanavan nimikin on englanninkielinen, koska sitten ajattelin, että varmaan nämä hiljaiset videot purevat paremmin ulkomaalaiseen yleisöön ja niin kuin tekikin. Ja no sitten kuitenkin siinä tuli myös sit toiveita, että voisinko joskus myös puhua kameralle ja sittenhän minä teinkin englanninkielisiä videoita muutama. Mutta että vaihoin sitten Suomeen, koska onhan se paljon helpompi ihan omalla äidinkielellä puhua, koska en ole mikään hyvä englannin kielen taitaja ja sitten kun haluaisi sanoa jotain ja sitten ei osaakaan sanoa, niin sitten se vähän harmittaa. Mutta olen nyt saanut tosi paljon, varmaan nyt enemmän sitten taas kotimaan yleisöä on videolla ja se on tosi kiva.
kiva näin, ja varmaan jatkossa siis teen vähän vaihdellen, että tulee hiljaisia videoita, ja koska niistä myös tykätään tosi paljon. Ja sitten on myös kiva välillä höpötellä. No niin. Siellä lokit jossain. Niin, mennään tuosta yli. Hieno ylilento lokeilla. Täällä tuulee nyt ihan tosissaan. Joo, eli kanavan nimi. Saan myös välillä kyselyitä, että miksi ei minulla ole Patreonia. Eli siis sitä, että sinne voi lahjoittaa rahaa. Mutta minä nyt käyn töissä ja tää kuvaaminen on vaan tämmöinen hyvän mielen harrastus, niin tubesta saa jonkun verran mainostuloja, niin se on ihan riittävä korvaus kyllä näistä videoiden tekemisestä. Ja töistä tosiaan tulee kans kyselyitä, niin käyn töissä. Minulla on työalueena tää Savo-Karjala, eli liikun paljon, reissaan. Ja ihan semmoista tavallista kenttätyötä teen. En ehkä nyt ihan tarkkaan kerro, että mitä, koska se on kuitenkin vähän ehkä erilaisempaa ja sitten siitä minut voidaan tunnistaa aika hyvin ja onkin tullut paljon sellaisia tilanteita, että tuolla asiakaskohteissa niin on kysytty, että ai sieltä se, joka tekee niitä videoita ja eihän se nyt haittaa, että ihan hauskoja kohtaamisia ne on ja näin, mutta että ajattelin, että on sitten kuitenkin ihan kiva pitää työ ja vapaa-aika erillään. Mutta että tykkään tosiaan tosi paljon työstäni ja nyt toivottavasti saan siinä myös jatkaakin, ja kun tässä tulee nyt kesän aikana hieman muutoksia, mutta että se, että kun olin viime videolla vähän surkeana niistä, niin olen kyllä saanut nyt vähän järjesteltyä itse asioita ja on kyllä niistä tosi innoissaan ja hyvillään, että eiköhän ne asiat tästä järjesty oikein hyvin. Joo. Tässä muuta. Harrastuksista on kai ehkä joskus kysytty, mutta en harrasta mitään aikataulutettua. En tykkää yhtään sellaisesta, että teen tosi paljon asioita fiiliksen mukaan. Mutta eli kaiken tämän ulkoilun ja tämmöisten lisäksi niin urheilen jonkun verran, että käyn juoksemassa ja salilla ja suunnistamassa tykkään käydä. Ja lintujen havainnointi on ihan yksi lempparipuuhaa. Joka aamu aloitan päiväni sillä, että menen kävelylle. En oikein edes osaa muuta tapaa kuvitellakaan, että minä aina ihmettelen, mitä ihmiset oikein tekee heti kun ne herää, että kun itselle se on aina ihan ehdoton, että pitää päästä ulkoilemaan ja vasta sitten syö aamupalat ja lähtee töihin tai mitä sitten ikinä tekeekään,
niin se on kyllä ihan minun juttu ollut jo ihan koko elämä oikeastaan. Neulomisen taidon kyllä haluaisin joskus oppia. Että voisi tehdä villasukkia ja villapaitoja itselleen. Ja siinä olisi sitten ihan hyvä semmoista sisällä olemispuuhaa. Kun tykkään viettää aina kaikki päivät ulkona, mutta että sitten tietty talvisin kun on pimeätä ja näin, niin silloin on vähän pakotettu olemaan sisälläkin, niin sitten olisi kiva, että olisi sielläkin jotain mielekästä touhuamista. Kehruutaidon opettelin muutama vuosi sitten, että osaan kyllä tehdä lankaa jotenkuten. Ja haaveilen kyllä, että pihalla olisi joskus lampaita ja kanojakin taas. Että on kotoisin maaseudulta ja ne on kaikki tämmöiset kotieläimet, niin ne on niin luonnollinen osa elämää. Niin sen takia niistä varmaan kyllä aina haaveileekin ja sitten kun elämäntilanne on sellainen, niin ihan varmasti tulee otettua. Se on harmi, kun minulla ei ole vielä mitään tuommoista hyvää optiikkaa tässä kamerassa, että voisi zoomata. En ole vielä raaskinut ostaa. Mutta nytkin tuossa on mustarastas ja pikkutintit tuossa ruokintapesässä, niin siellä napostelemassa. Niin olisi kyllä hauska saada kuvattua läheltä. Mutta tänään ei ole tarkoitus tehdä mitään ihmeempää. Tulin just eilen työreissulta. Niin, nyt on tarkoitus sitten vaan ihan oleilla ja viettää ihan rento viikonloppu. Varmaan tuon reissupakun vähän siivoon sitä, kun sillä tuli käytyä tosiaan pohjoisessa nyt pääsiäisenä. Ja se reissu meni kyllä tosi kivasti, että tuli paljon hiihdeltyä ja pilkillä käytyä. Kelit oli tosi mahtavat, niin kuin varmaan koko Suomessa. Oli tosi aurinkoista ja lämmintä. Ja varmaan nyttenkin viikonloppuna tulee käyty pilkillä. Olisi vähän ajatuksena mennä johonkin vähän suuremmille järville, niin tuosta tullaan vaan semmoista pikkuahventa ja särkikalaa, niin voisi käydä katselemassa nyt vielä kun voi. Kohtahan ne jäät lähtevät. Yes. Tulevaisuuden haaveista. Ne on tällä hetkellä hyvin sellaisia perusasioita, koska tämä vuosi, mitä nyt on tässä Savossa tullut vietettyä, niin se on ollut kuitenkin hyvin kuormittava, koska asiat eivät menneet niin kuin olisi ehkä pitänyt. Niin on ollut tosi kuormittavaa se, että on ollut tällainen väliaikainen elämä, niin siitä on kyllä välillä aika pahastikin kärsinyt, joten siksi tällä hetkellä sitä haaveilee vaan ihan sellaisesta ihan tavallisesta kotielämästä ja näin. Mutta nyt on kuitenkin vahva suuntaus sille asialle tehdä jotain nyt kesällä, niin sitä kyllä kaihoisesti jo tässä odottelee. Mutta ehkä semmoisia tosi kaukaisia haaveita voisi olla vielä tuonne pohjoisemmaksi muuttaminen, niin hassua kun se nyt tähän kuulostaakin, mutta
kyllä sitä senkin haluaa ehdottomasti vielä kokea elämässään. Mutta ei sitä kyllä oikein mitään semmoisia sen ihmeempiä haaveille, että miten on elämässä kaikki ihan hyvin. Niin. Tässähän alkaa ihan kohmettua, että täytyy varmaan mennä sisälle vähäksi aikaa. Mutta kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit tällaisesta kysymys-vastaus-videosta. Siinä oravat leikkivät. Ja jos tulee vielä jotain kysyttävää, niin saa toki kysyä. Ja nähdään taas pian.